Hei kaikki ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin! Tänään mä ajattelin, että mä esittelen teille tämän mun sairaala-laukun. Elikkä laskettu aika on ohitettu. Tällä hetkellä viikkoja on 40+4. Tuntuu, että viimeisen kolmanneksen aikana maha on ottanut kunnon kasvuspurtin, mutta nyt nämä viimeiset viikot se vaan on elänyt tässä mukana ja on ihan sumentunut se, että onko se maha enää kasvanut vai ei. Mutta ainakin siellä vielä hyvin viihdytään, mikä on tosi kiva, koska meidän vauva on mittaantunut hiukan sirammaksi noissa ultrakäynneissä, niin se on tosi hyvä, että hän kasvaa nyt tuolla masussa sit just sen verran kuvaan tarvis. Mä tosiaan tuossa mun aikaisemmassa videossa juttelinkin sitä, että voisin yrittää kuvata tän sairaalakassin esittelyn, jos kerkeen. Ja hyvinhän tässä vielä keretään, koska tosiaan joka ilta me mennään nukkuun ja mietitään, että olisiko nyt tänä yönä se yö, kun jotain alkaisi tapahtua. Mulla on jotenkin tosi oudosti selkeä visio, että se on yöaikaa, kun mun synnytys käynnistyy. Mut tosiaan, tässä on sairaalakassi pakattuna. Tää on itse asiassa myös meidän sitten vaippakassi. Sitten jatkossa vaippakassiksi ostettu ja tulee nyt tonne sairaalaan mukaan. Tää hädin tuskin mahtuu kiinni, mutta tällainen on kassi. Ja mä ehkä alan vaan niinku unboxaamaan nyt tätä kassia. Mulla ei ole ehkä sen suurempaa mitään järjestystä täällä kassissa. Nää on kaikki täällä aika lailla pakattuna pari viikkoa sitten. Mä oon laittanut nää tänne valmiiksi. Niin jos aletaan tästä vaan katsomaan, että mitä kaikkea mä oon tänne kerännyt. Sen verran mä voisin sanoa, että mä oon aika paljon koittanut jostain Facebook-ryhmistä ja jotain blogipostauksia, YouTube-videoita katsoa, että mitä ihmiset on kokenut tarpeelliseksi tänne sairaalakassiin, koska haluan kyllä välttää sen, että on ihan hirveästi tavaraa ja ylimääräistä sellaista, mutta silti musta tuntuu, että täällä on ihan hirveästi nyt kaikkea tavaraa kuitenkin, kun on vaan pieni, toivottavasti lyhyt reissu edessä. Mut joo, aloitetaan. Yksi asia, mitä ihan synnytysvalmennuksessakin sanottiin, oli se, että omat jotkut sisäkengät mukaan. Ja mulle nyt ei satu olemaan mitään parempaa kuin tämmöset pinkkikarvatossut. Ja mä mietin, että mä olisin ostanut jotkut uudet, mut sit mä tulin siihen tulokseen, että ihan turha ostaa mitään uusia tossuja, kun sisätossut löytyy. Et lähinnä nää on varmaan vähän mukavammat sitten kuin ne sairaalan muoviset läpsyttimet, vaikka toki sairaalastakin tosi paljon saa juttuja sen edistämiseksi, että pärjää siellä sairaalassa ihan ilman mitään pakkailuja. Mut ite mä koen tärkeäksi ja silleen kivaksi ajatukseksi, että on omia juttuja mukana, että jos siellä tarvii viettää useammankin päivän ajan aikaa, niin sit on tämmösiä omia tuttuja juttuja, jotka tuo sit sellaista hyvää fiilistä ja kotoisaa fiilistä. Tossujen lisäksi toinen juttu, mitä on suositeltu just synnytysvalmennuksessakin, oli juomapullo. Ja muutenkin se, että pitää nesteytyksestä huolta. Synnytyksen aikana on tullut monessa paikassa esille ja itse hankin tämmösen pillipullon. Ajattelin, että se olisi paras ja helpoin, mistä voisit hörppiä nopsaa. Ja vesipullon lisäksi mä oon pakannut mukaan sitten pillimehuja, että saa nopeasti vähän sokeria energiaa sitten synnytyksen aikana. Näitä mulla on itse asiassa 2 pakettia ja mä vien tänkin vielä jääkaappiin siihen asti ennen kuin lähtö tulee. Pidetään siellä viileessä eikä haudata täällä lämpimässä laukussa. Sitten jos jatketaan pillimehujen jälkeen tämmöisellä ruokapuolella, niin mulla ei ihan hirveästi mitään eväitä täällä kassissa on mukana. Kuitenkin tosta synnäriltä pääsee kauppaan sitten puoliso, tukihenkilö. Ja siellä myös sairaalasta pystyy tarvittaessa ostaa varmasti jostain kanttiinista, mitä sit ikinä mieleen juolahtaa, niin mä en ole noihin eväisiin ihan hirveästi panostanut. Mä en ehkä koe sitä niin tärkeäksi. Ja tietysti myös synnyttänyt äiti saa sieltä sitten sairaalan puolesta ruokaa. Niin näillä pohjustuksilla mulla on ihan vaan pari juttua. Eli täällä on pussi Kouvolan lakua. Varmaan aika klassikkoa, että otetaan salmiakkiä tai lakua mukaan synnärille. Ja sit noiden lisäksi mulla on täällä kuivattuja luumuja. Elikkä synnytyksen jälkeiseen aikaan kuivattuja luumuja. Tietäjät varmasti tietävät minkä takia. Yksi juttu, mistä mä luin jonkin verran, oli se, että omaa rintapumppua on otettu mukaan tai alipainepumppua. Ja vaikka mä tiedän, että sairaalat varmasti saa lainata
rintapumppua tarvittaessa. Ja hyvin voi myös olla mahdollista, että näin ensisynnyttäjänä mulla ei maito edes hirveän nopeasti nouse. Niin siitä huolimatta mä ajattelin ottaa oman alipainepumpun mukaan. Tähän ehkä liittyy vähän se sama kuin noihin tossuihinkin, että vaikka sairaalalta varmasti jotkut tossut sisäkengät sais, niin kivempi, että on sit oma mukana, eli oma rintapumppu. Tällainen vaan alipainepumppu. Mä en edes oikeastaan tiedä, miten tää tarkalleen toimii, joten mielenkiintoista. Sit jos tarve tulee, niin eiköhän siinä sit opi tekemällä. Lisää tommosia tavaroita, mitä varmasti sairaalasta saa, mut mä haluan ottaa oman mukaan, on liivinsuojukset. Näitä mulla on täällä ihan muutamat vaan mukana, koska tiedän tosiaan, että sairaalalta kyllä liivinsuojuksia saa. Mut ehkä nää on semmonen juttu, mikä on myös kiva olla, että jos tavallaan jossain vaiheessa tulee vähänkin semmonen olo, että koko ajan pyytämässä jotain ja tarviimassa jotain, niin sit on kiva, että on myös omia asioita mukana, koska mä tiedän, että mulla on tosi tyypillistä, että mä koen olevani vaivaksi tai muuten häiriöksi, niin mä tiedän, että sit se tieto siitä, että mulla on myös omia juttuja mukana, niin helpottaa mun oloa. Niin mä otin ihan muutamat liivinsuojukset mukaan. Sitten vielä tavarapuolelta, ennen kuin siirrytään noihin vaatteisiin ja hygieniatuotteisiin, on asia, mitä mä pitkään pohdin, että otanko mä mukaan vai en, mutta tässä yläkertaan muuton lomassa meillä tuli yksi ylimääräinen jatkojohto vastaan, niin sitten mä ajattelin, että no mä heitän sen nyt tonne sairaalakassiin, koska melkein jokaisesta paikasta, kun mä oon lukenut, että mikä on ollut hyödyllistä sairaalakassin sisältöä, niin siellä on ollut joko ekstra pitkä laturinjohto tai sit jatkojohto. Ja se on ilmeisesti sen takia, että pistorasiat on jossain huoneen perimmäisessä nurkassa, ja jos haluaa käyttää puhelinta samaan aikaan kuin se on latauksessa, niin sitten olisi hyvä, että on mukana jatkojohto. Joten sellaisen mä nyt tänne heitin mukaan, että tuntuu tosi hassulta ottaa mukaan, ja mä voin sitten tehdä jonkun updatein myöhemmin, että kuinka hyvin ja onnistuneen laukun mä oon pakannut, ja onko jatkojohto ollut yksi hiteistä vai hudeista. Sitten voitaisiin mennä noihin hygieniatuotteisiin. Sitähän sanotaan, että hygieniatuotteet, henkkarit ja äitiyskortti on tärkeimmät, mitä sä synnytykseen mukaan tarvitset. Äitiyskortti on sähköinen, henkkarit mulla on aina lompakossa ja hygieniatuotteet on nyt myös valmiiksi pakattuna. Eli täällä on mun kaikki hygieniatuotteet ja mä päädyin siihen, että mä kävin ostamassa minikokoisina pakkauksina mun kaikki lempparihygieniatuotteet tonne mukaan, et sitten ei tuu täällä kotona semmoista paniikkiä alkaa pakkaamaan noita kaikki omia purkkeja ja putiloita. Ja sit myöskin menee paljon pienempään tilaan, kun ostaa tollaset matkakokoiset. Ensimmäisenä voitais ottaa nämä parit meikit. Elikkä mulla on täällä ripsari, peiteaine ja sitten toi meikkisieni. En tiedä, tuunko mä meikkaamaan synnärillä ollenkaan, mutta mä ajattelin, että jos tulee semmoinen olo, että haluaa ehostaa, niin sitten on nämä täällä valmiina mukana. Sen lisäksi monesta paikasta on lukenut, että sairaalan ilmastointi on tehnyt monelle tepposet, eli huulirasvaa ja käsirasvaa kannattaa pakata mukaan, niin ne löytyvät myös täältä, huulirasva ja käsirasva. Sitten täällä on pienikokoinen tämmönen meikin puhdistusvaahto ja kasvojenpesuvaahto. Tykkään muutenkin tosi paljon tästä nimenomaisesta kasvojen puhdistusvaahdosta, niin se pienikokoisena, matkakokoisena. Sitten on pikku purkki nännivoidetta. Tätä varmasti saa myös synnäriltä, mutta se on myös kiva, että tätä sit on, vaikka tää onkin ihan maailman pienin purkki. Mut ainakin saa sit heti käyttöön, jos kokee, että on tarvetta. Sitten kasvojen hoitoon täällä on vielä mun luottoseerumi ja sitten mun kasvorasva. Tää on myös tällainen, joka vetelee ihan viimeisiä, niin se oli hyvä pakata tänne sairaalakassiin mukaan, niin mä voin sitten käyttää tän loppuun ton sairaalareissun aikana. Sitten vielä hygieniatuotteista, täällä on Dödö. Sitten mä ostin tämmösen pikkukokoisen rasvan ja tässäkin mä ajattelin taas sitä, että se on kiva, että on joku tämmönen oma tuoksu, joku oma niin kuin mukavuutta lisäävä tuote. Esimerkiksi just joku rasva, joka tuoksuu hyvältä, että sit jos joutuu siellä sairaalassa viettää useamman päivän, niin sit mä ajattelin jotenkin, että se on kiva ajatus, että sit on joku tällainen hyvän tuoksuinen rasva mukana. Shampoo ja hoitoaine. Mä oon käyttänyt tätä Elvitalin shampoota ja hoitoainetta vuosikaudet ja monesta keskustelusta kävi ilmi, että sairaalassa
saatavilla olevat hiustenpesuaineet ei ole mitään mahtavia, vaan ne on sitä samaa, millä pestään koko kroppa ja kädet ja kaikki mahdollinen olemus. Niin mä olin tosi onnellinen, että mä löysin mun luotto shampooiden hoitoaineen tämmöisinä pikkupurkkeina. Sitten vielä viimeisenä täällä on hammasharjat ja sitten hammastahna. Ja hammasharjoja on 2 kappaletta meille molemmille, koska mä tiedän, että siinä vaiheessa kun me lähdetään synnärille, niin tuolla miehellä ei varmasti hammasharjaa ensimmäisenä mielessä, niin mä oon nyt sit pakannut meille molemmille tänne valmiiksi. Sitten vielä hygieniatuotteista harja ja muutamat ponnarit mukaan, niin sitten siinä taitaakin olla kaikki. Mulla on täällä myös mun langattomat kuulokkeet mukana. Mä en oo tehnyt mitään synnytyssoittolistaa Spotifyhin, tai mä en muutenkaan jotenkin nää itteeni kuuntelemassa musiikkia siinä synnytyksen lomassa, ainakaan siinä niinku aktiivisessa vaiheessa. Mut kuulokkeet on kiva olla siitä syystä, että sitten toivottavasti saadaan perhehuone. Mut jos ei saada, niin ehdottomasti silloin on kiva, että on kuulokkeet, jos jakaa huoneen toisen kanssa. Tai vaikka oltais vaan ihan me 3, mies, minä ja vauva, niin sekin on kiva, että on omat kuulokkeet, niin ei sit häiri toista omilla sarjoilla ja podcasteilla sun muilla. Ja kuka tietää, jos mä haluankin alkaa kuuntelemaan jotain podcast-jaksoa vaikka kesken synnytyksen ja, tai jotain meditaatioharjoitusta tekemään, niin kuulokkeet on yksi asia, minkä haluan ehdottomasti ottaa mukaan. Ja vielä sit sen lisäksi täytyy tietysti muistaa ottaa puhelimen ja kuulokkeiden laturi mukaan, mutta ne mä nappaan sitten just sillä hetkellä, kun lähdetään tästä kotoa. Meillä on onneksi tosi hyvä se, että meillä on matkaa tuohon synnärille kirjaimellisesti 5 minuuttia, että jos jotain unohtuu tai jää, niin pääsee heti hakemaan kotoa sitten sen puuttuvan asian. Vaatteista sen verran, että mulla on täällä mukana imetysliivit, ja imetysliivit mä laitan varmasti päälle, kun mennään synnärille, mut sit mulla on sen lisäksi toiset imetysliivit täällä mukana. Sitten mä oon ottanut myös tukisukat, etenkin sit synnytyksen jälkeistä aikaa ajatellen voisin kuvitella, että nää vois olla tosi hyvä olla mukana, jos kokee tarvitsevansa. Sitten paljon kommenttia luin, että sairaalan sukat on ihan kauheimmat, niin mä otin parit omat sukat vessiin. Ja sitten vielä, vaikka mä uskon, että mä tuun viihtymään todella hyvin niissä sairaalakaavuissa ja sairaalan verkkoalushousuissa, jotka ei purista tai kinnaa mistään, niin sen lisäksi mä oon kuitenkin ottanut sit vielä muutamat omat alushousut mukaan. Ihan vaan sen varalle, että jos kokeekin, että se on mukavampi niin. Vaatteita mulla ei täällä oikeastaan oo mukana. Mulla on 2 raskausajan housut, joita mä käytän tällä hetkellä. Toiset on mun päällä nyt ja toiset on tuolla kaapissa. Ja mä uskon, että mä teen niin, että ne kummat housut mulla päätyy sinä päivänä päälle, kun me synnärille lähdetään. Niin sit ne toiset housut mä nappaan vielä tänne laukkuun ihan vaan sen takia, että jos menee vaikka vedet tai jotain muuta, ne sotkeutuu ne päällä olevat, niin sit mä voin vaihtaa vielä kotiin tultaessa ne toiset housut päälle. Mut mitään semmosia omia kotiutumisvaatteita sen enempää mä en oo ajatellut, että mä näen, että mä meen synnärille omissa vaatteissa ja tuun sit niissä samoissa vaatteissa takaisin. Ja sit sen sairaalassa oloajan mä hengailen varmaan niissä sairaalan vaatteissa. Ennen kuin mennään noihin vauvan juttuihin, niin täällä on vielä mun sähköisestä äitiyskortista tulostettu versio. Elikkä jos jostain syystä sähköinen äitiyskortti ei toimiskaan sillä hetkellä, kun sairaalaan mennään, niin mulla on täällä paperinen versio. Sen lisäksi sähköiseen äitiyskorttiin mä en oo vielä listannut, mut mun pitäisi listata mun synnytystoiveita. Mulla ei oo mitään sen ihmeempiä synnytystoiveita, koska mä oon tosiaan ensisynnyttäjä, niin en oikeastaan osaa ajatella, että mitä sinne sit laittais, mut jotain ehkä kivun lievityksestä mä saatan sinne kirjoittaa. Ja myös lapsen nimen ajattelin kirjoittaa sinne, koska sitä siellä pyydetään. Ja vielä viimeinen juttu, joka on nyt vähän vallattu täällä ruoan ottanut imetystyynyn ihan omakseen, niin otan tosiaan tämän imetystyynyn mukaan. Mulla on aika kovat kivut ollut tämän vatsankaa just nukkuessa, tai jos koittaa rentoutua, niin tämä imetystyyny on ollut ihan paras siihen. Niin mä jotenkin koen, että sit siinä ennen kuin ollaan vauva saatu pihalle, niin jos tarvii lepäillä tai muuta, niin mä haluan tämän mun oman imetystyynyn tonne mukaan, niin me otetaan sit se. Todennäköisesti autoon heitetään, kun lähdetään, ja sitten mies saa sit hakea tämän mulle jossain vaiheessa, jos koen, että tarve on. Viimeisenä mennään vielä vauvan juttuihin. Tää on ainakin itselleni se paras kohta tästä videosta ja paras kohta tästä pakkaamisesta. Ja aloitetaan vaikka tästä kotiutumisvaate
mytystä. Mä oon laittanut tänne tämmöseen myttyyn nämä kaikki vaatteet. Mä katson, että kassi tuli tyhjäksi. Joo, elikäs, mitäs täältä löytyykään? No ensimmäisenä täällä on tämmönen virstanpylväs kortti, missä lukee One Day Old. Jos me halutaan ottaa jotain kuvia, niin mä sain baby shower lahjaksi näitä virstanpylväskortteja. Ja siellä oli sopivasti tää yhden päivän ikäisen kortti, tai tämä pyörillä. Niin tän ajattelin, että olisi hauska ottaa mukaan, jos haluaa ottaa jotain kuvia. Sitten sen lisäksi täällä on parit sukat, toiset on ajateltu enemmänkin tumpuiksi. Noi on aika ison olosia, noi meidän käsiin tarkoitetut tumput niin kuin raapimisen estoa varten, niin sen takia mä otan kahdet pienet sukat, että toiset käsiin ja toiset jalkoihin. Sitten on villasukat ja sitten ruskovilla pipo. Nyt on kyllä tosi lämmin ilma esimerkiksi tälläkin hetkellä, että saa nähdä, mikä sitten kotiutumispäivänä on tilanne, mutta mieluummin on liikaa vaatteita kuin liian vähän. Ja tosi vaikea on arvioida just tota, kun ei yhtään tiedä milloin vauva syntyy, millainen ilma silloin on ja ylipäätään, kun ei ole ikinä pukenut vauvaa, niin on tosi vaikea jotenkin miettiä, että mitä vaatetta sitä sitten oikeasti tarvii sitä vauvaa, vastasyntynyttä vauvaa varten. Noiden asusteiden lisäksi mulla on sitten muutama vaatekerta. Eli täällä on 2 bodia ja sitten on 3 housut, mikä voi olla vähän ylilyönti, mutta mä haluan tosiaan vaatteidenkin kohdalla mennä mahdollisimman minimaalisesti, koska todennäköisesti sairaalalla ollaan ihan ihokontaktissa vaan, niin vauva ei sen enempää vaatteita todennäköisesti siellä tarvii. Mut kuitenkin mulla on täällä 1 50 ribbipodi ja sitten toinen 50 podi. Ja itse asiassa tässä podissa huono on se, että ei ole kietosumallinen. Ja tätäkin asiaa mä yksi ilta stressasin ihan hirveästi, että voiks mä nyt pakata mukaan podin, joka ei ole kietosumallinen, koska tiedän, että kietosumallinen podi on se mahdollisesti paras vaihtoehto tommoselle ihan pikkuruiselle. Mut mä nyt on kuitenkin päätynyt siihen, että otetaan tämä podi mukaan ja sit me voidaan vaikka harjoitella tämän pukemista siellä sairaalassa rauhassa, jos ei muuta. Ja sitten on tosiaan tää Lindexin ihana rippipodi, kietosumallinen. Ja mä en tiedä, onks mä sokaistunut, kun nyt näitä pikkuruisia vauvavaatteja on niin paljon. Mut musta tuntuu, että nämä 50-set on jotenkin ihan hirveän ison kokoiset. Ja mä pelkään, että meidän vauva hukkuu näihin. Mut nää on kyllä. No tää toinen on vähän leveämpi. Ja sitten tää rippi on tämmönen tosi kaponen. Niin saa nähdä, hukkuuks meidän vauva näihin vai onks mulla nyt osunut bodivalinnat ihan nappiin. Mut sitten esimerkiksi tän rippipodin kanssa mulla on sitten 50-set ribbipöksyt. Näiden pitäisi olla samansävyiset, mut näissä on ihan pieni sävyero, mut se nyt ei mitään haittaa. Ja sitten tän rippipodin kanssa mä otin sitten vielä tämmöset puolipotkuhousut mukaan. Elikkä nää oli tämmöset terättömät ja sitten on tämmöset terälliset housut. Nää mä otan lähinnä sen takia mukaan, koska nää on niin minimaalisen pienet, tai ainakin sen näköiset, että jos ne joskus mahtuu vauvan päälle, niin todennäköisesti sit just sieltä synnäriltä kotiutuessa, että saadaan sitten edes kerran käyttöön. Mutta nää jotenkin tuntuu, että nää on ihan hirmo pienet, etenkin tää jalkaosa, niin saa nähdä tuleeko käyttöön, mutta joo. Tän valkoisen pitsipodin kanssa mä olin sitten vielä pakannut mukaan tällaiset raidalliset pöksyt, missä on tommonen pieni piparkakkureunus tuolla lahkeessa. Eli tämän näköiset. Vielä sit noiden lisäksi mulla on tää tämmönen ribattu koko puku onesie mukana. Tää saattaa olla täysin ylimääräinen mukaan pakattava, mut mä lähinnä pakkaan tän vaan sen takia, että mä oon alusta asti miettinyt, että tää on yksi niistä asioista, mikä sairaalakassissa tulee olemaan mukana, niin nyt se sitten myös on siellä, mut saa nähdä, tuleeko ollenkaan käyttöön. Ja viimeisenä maailman kaunein vanupuku. Tää onkin ehkä vilahtanut jossain videossa mahdollisesti aikaisemmin, mut maailman kaunein vanupuku Lil Atelierin 50-56 senttinen vanupuku. Mä nostan tätä viime syksynä ja miettinyt vaan tätä hetkeä, kun me saadaan se oma vauva ja puetaan se tähän. Ja nyt se on niin uskomatonta, että se aika on käsillä. Niin tää on jotenkin ihana. Sen lisäksi, että tää on tosi kaunis, niin tähän liittyy jotenkin jonkinlaista tunnearvoa.
koska mä tosiaan muistan sen niin hyvin, kun on tän ostanut ja kaikki on vielä tuntunut niin kaukaiselta ja nyt se hetki on ihan käsillä. Sitten mulla on vielä muutamat tutit mukana tuttikotelossa. Kaksi erilaista tuttia, että voidaan testata, että kumpi on sitten mieluisempi vai onko ollenkaan vai miten käy, niin ne on vielä täällä tuttikotelossa mukana. Joo, siinä alkaa olla aika lailla kaikki, mitä sairaalakassin tulee. Noiden lisäksi mulla on tossa vielä turvakaukalossa harso ja sitten viltti. Et jos on tosi viileä päivä, niin on toi viltti. Ja sit harso on mukana ja valmiiksi turvakaukalossa ja autossa. Sit kotimatkaa varten, että jos sattuu jotain pukluvahinkoja tai muita, niin saa sit heti siivottua. Mut siinäpä on sitten kaikki ja mä tiedän, että mulla on aika paljon tavaraa ja just niin kuin sanoin, niin voisin tehdä jonkun videon sit myöhemmin tai mainita edes joskus, jos muistan, että kuinka onnistuneesti mun sairaalakassin pakkaaminen on mennyt, koska musta tuntuu, että tässä on ihan hirveästi kaikkea tavaraa. Mut toisaalta mä oon tosi tarkkaan miettinyt ja koittanut ajatella, mitkä vois olla niitä meidän juttuja. Laita ihmeessä peukut pystyyn, jos tykkäsit katsoa tätä videota. Mä jään tänne nyt vielä odottelemaan vauvan saapumista. 4 päivää yliaikaa ollaan tällä hetkellä. Huomenna mulla on vielä neuvola ja sieltä saan sitten lähetteen synnärille ja raskauden käynnistykseen, joka menee sitten todennäköisesti ensi viikkoon. Joten mä jään nyt tänne jännittämään, että mitä tässä oikein käy. Syntyykö vauva ensi yönä vai ensi viikolla? Sitä ei voi kukaan tietää. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Ja laita tosiaan peukut pystyyn, jos tykkäsit katsoa. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi moi!